Hyvää tiikeri tiistaita. Rakas katsoja. Rakas katsoja. Sinä et tiedäkään kuinka paljon sinua rakastetaan. Ja on rakkauden sanansaattaja. Valon soturi. Villi Henkinen täällä kävijä. Niin, tässä vaan tuli varmaan viime syksynä kanssa. Tässä meni ja puhui tästä, että mitä se rakkaudesta muutama sana. Ihmisillä on käsitys, että no se on vain se romanttinen rakkaus, se vaaleanpunaista ja punaista. No voi se olla sitäkin. Mutta se just, että kun rakastakaan itse, niin sehän tarkoittaa niin kuin tottuutta, hyväksymistä. Sitähän se tarkoittaa. Ja... Mutta siis niin kuin just tämä perinteinen rakkaus, mikä niin kuin ihmisillä on miehen ja naisen välillä niin kuin noin yleisesti ottaen, niin... Onko se sitten aina monestikaan rakkautta ollenkaan? On siinä varmaan sitäkin, mutta se on semmoinen riippuvuus ja ripustautumissuhe monesti. Niin kuin on ollut itselläkin ja yleensäkin asioilla, että esimerkiksi se, että en pärjää ilman sinua. Niin kuin vaikka naiselle minä sanoisin, niin sepä kertookin jo kaiken olennaisen. Niin kuin laulettankin, että järjen veit ja minusta orjan teit, joo. Niin kuin, siis se pointti on siinä. Ei se, niin kuin, se on pelosta enempi semmoinen suhe niin kuin muodostuu ja se riippuvuussuhe vähän niin kuin, no niin kuin viinaan konsana. Että, niin kuin, jos sä oot sen naiselle antanut niin kuin, luvan tehdä sinut onnelliseksi, mutta myös surulliseksi. Ja vihaseksi ja ties mitä. Sä oot antanut voiman sille, eli sinusta on tullutkin käytännössä sitten sen naisen orja. Sillä onkin sinun kaikki valta, jos se niinku siitä näkökulmasta lähtee sinulta. Että. Sitten kun sä pystyisit sanoa, että mä vallan hyvin pärjään ilman sinuukin, niin sitten onkin ehkä vähän terveempi pohja toisaalta, niin kuin, jos on eteenpäin menty kehityksessä. Se on sama kuin kukka tuossa kukkii ja minä katson, että onpa kaunis ja tuoksuu hyvälle ja tulee hyvä fiilis. Ja... Mutta jos mä poimin sen kukaan, niin mitäpä sille tapahtuu? Mä haluan omistaa sen ja että saisin katella ja kaikkea pitää omana, niin, mutta se kukka kuolee. Siitä on kyse tässä myös ihmisten välisessä tuota. Mutta jahka kehitymme, niin semmoiseksi se, että tämä elämä muuttuukin sitten. Tarkoittaa, että emme omisteta kettä, ei pidä kahlita. Se on vähän tuo niin kuin kirkossakin lausutta nämä, että yhdessä pitää olla niin kauan, kunnes kuolema erottaa. Niin aika kohtalokkaita sanoja sinänsä, joka lyyvää lukko, mutta entäpä se ei tarkoitettu, että tämä fyysinen kuolema erottaa. Niin, no siinäpä sekin, että me ei nähdä mitään muuta kuin fyysistä kuolemaa. Meidän pitäisi kuolla joka päivä menneelle. Joka päivähän me kuollaan. Jätetään tämä päivä ja vaikutaan untemaille. Joo, mutta tosiaan se pointti, mitä minun piti tänä päivänä tulla sanomaan, niin se rakkauden. Se mä haluan niin sitä viinasta vielä sanoa sen verran, että niinhän se joka on viinaorjakin, niin eihän se pärjää ilman sitä ryyppyä, sitä rakkaussuhetta. Se pitää lähteä itsestä. Siksi mä aina olen puhunut sitä itsensä rakastamisesta. Se on niinku itsesi rakastaa ja hyväksyy ja tajuu, että sinusta se kaikki lähtee. Ei sitä ehkä oikeeta rakkautta ole sitten. Sä sitä voi antaa. Että semmoista pattaa ja katsellaan kaupan päälle.
Joo, mutta ei mitään, pidetään tämän tälleen. Tässä oli vaan tää ydinviesti. Tää tossa. Tämmöstä. Ja kaikennäköisesti, vielä sen verran, että kaikennäköisesti sitä niinku, ei se 3 vuotta sitten uskonut, että täällä pitää kulkea tota rakkauden ilosanomaa julistamassa, mutta tota en minäkään, mä oon tajunnut pikkuhiljaa ruvennut, että mikä tää meikäläisen homma tässä nyt on tarkoitettu tällä hetkellä. On tullut ajettua rekkaa ja ambulanssia ja vaikka mitä vaan. Nyt se on tämä. Tähän on tultu. Katsotaan mitä vielä tulee mun pitää. Joo. Näin se on. Olis tässä toinen aihe, mutta se olkoon toisen video. Liittyy vähän tähän rakkautta. Ehkä semmoinen niin kuin parantuminen ja parantaminen. Olkoon se toisen videon aihe sitten, mutta mä oon tullut mietiskeltyä niitäkin ja lueskeltyä ja kaikki. Mutta ei mitään. Rauha ja rakkautta tosissaan. Kaikkea hyvää. Palataan astialle tässä. Mä vähän tästä liikenteessä.